Morjesta vaan ja tervetuloa videolle. Pitkästä aikaa pelaillaan Forzaa. Mä kattelin Tenhon video, en nyt halua matkia mitään, mutta huomasin, että ne ei tullut noin Top Gear haastehommiin. Ajattelin, että voisi keitäkin käydä kokeilemaan niitä. Meillä on tämmönen hieno MG alla. Oikein, oikein vanha klassikko. Katsoo tätä autoa, niin ei mikään hirveän nopea menopeli, mutta täällä on ihan kiva. Kiva huristella tässä menee. Mulla on toi ohjaan käytössä, kun mä en saanut silloin viimeis, kun mä pelasin, niin hattii oikein pelaa tän pelin kanssa. Tässä näkyy aika pitkä matka tonne kohteeseen, että saa hetken aikaa ajalla. Ja täällä on vielä talvi. Toivottavasti meillä on talvirenkaat vakiona alla tässä autossa. Ai niin, tässä en muista näitä liikennettä käyttää. Tämähän on brittiläisittäin. 400 metrin päästä vasuriin. No niin, selvä homma. Ois voinut ehkä ottaa kyllä jonkun pikkasen nopeamman menopeli alle kuin tänään, mutta tämähän on tämmönen kunnon luisupulkka. Kyllähän tällä nyt ajelee ihan mielellään tässä näin. Siinä mitään. 5,8 kilometriä vielä matkaa taitettavana. Ei, katsotaan, ajellaan vähän rauhassa eteenpäin ja puhutaan mukavia. Tää on ilmeisesti tää MG, niin tämähän brittiläisvalmisteinen auto. Vähän vanhempaa mallia. En tiedä minkälainen saatavuus on nykypäivänä tää autojen kanssa. 148 kilometriä tunnissa kuitenkin tuohon tutkaan. Että kyllä tää nyt 150 näköjään kulkee, kun painaa kaasupohjassa menemään. Joo, nyt osuu, nyt menee pelti ruttuun hienosta autosta. Joo, pikku lomma tuli tohon noin, että mitenkään me selvitään. Mä en tiedä yhtään nyt, että minkälaiset on noin ekat kisat, kun se oli joku 0-7 challenges completed tossa Top Gearin hommassa. Se on kyllä, pakko sanoa, että nykyisellään niin ite ei kyllä Top Gearia tukkatattua ollenkaan, että se on enemmän toi Grand Tour sitten, mitä on tullut tuota Amazonin videopalvelusta Primeista, Prime-videosta katteltua, kun siinä on ne alkuperäisen Top Gearin kaverit häseltämässä. Ihan viihdyttävää setti edelleen, ja onks tää nyt 3 kautta tullut sinne Amazon videoon? Jaa, se on Barn Findikin saatavilla. Mut mennään nyt tohon. Mennään nyt tonne. Oi sootono! Oi perkele, ja sieltä tuli puu vastaan. Ei hyvä. Tuulilasi alkaa olla vähän mennyttä kalua tässä autossa. Tää on kyllä ihan siistin näköinen sisältä. Harmi, että tässä ei pysty kattella silleen. Kattelin tätä auton sisusta, niin sieltä tuli taas vastaan ja on näköjään väärällä kaistalla edelleen. En vieläkään oppinut että millä puolella tässä kuuluu ajalla. Mut juu. Mennään nyt eteenpäin. Pääsis vähän kattoo niinku ympärillekin täällä autossa, niin se olisi ihan jees. Jees homma. Tietenkin voinut tuo tosta pellonkin kautta mahdollisesti oikaista, mutta mennään nyt täältä, kun kerran ollaan täältä menossa. Vähän meinaa sladittaa. Vähän on liukasta. Vähän on rutussa tosiaan auto jo, mutta ei antaa sen häiritä. Päästiin tänne Destinationikin, ei vielä tuohon Lakehurst-sirkuittiin, vaan tuohon seuraavaan Top Gear-hommaan. Grand Tourissa ja Top Gearissa mun mielestä parhaat oli kyllä ne kaikki spesiaalit, missä oltiin jossain tietyssä maassa, niin oli joku tehtävä siinä tai jotain muuta, ja se koko jakso oli sitten sitä tiettyä hommaa, tai sitten jopa kaksi. Jotkohan oli jopa 2 jakson pituisia, ainakin Top Gearin ajalta niin tulee mieleen toi, onko se Argentiina oli joku, ainakin yksi klassikko, ja on tossa Grand Tourissakin ollut jo useampi, nyt ei vaan mieleen, että mitä kaikkea on ollut. Tämä on aina kunnon Top Gearin musiikki. BBC Top Gear. Tonight, the Stig drives some very fast farm equipment
I hail a taxi, and finishing with something that I'm reliably informed is a bit of a fan favourite around here. Selvä. Kuulostaa hyvältä. Lotus. Komea auto. I'm Chris Harris, and this is the Top Gear Horizon Special. No niin. Minnes meidän pitää mennä? Yes, the Stig, our very own UFO. Unidentified fast object. The world's least obedient racing driver. Autus Elisa vai mikä tää on? Right then, the Lotus Elise, a 90s classic based on the age-old roadster recipe. Upea auto. In the middle, rear-wheel drive. Not an hyvin luistaa. This is what driving is all about. Juurikin näin. A serious slide there. Loving your work, Stiggy. Siellä totani, vähän koitetaan Clarksonin tyyliin juontaa tätä hommaa. Clarkson on mun mielestä aina loistava, kun se juontaa niin kun testaa ne kaikki autot siellä niiden radalla, niin että miten se painaa kaikkiin mutkiin ja näihin. Chris Harris, mulle ihan tuntematon kaveri tää. Onks tää nykyinen juontaja? Oi, pyrse! Nyt meni vähän vituiksi tämä homma. No. Alright, it's not the fastest way around the corner, but it's definitely the most entertaining. It weighs well under 190 horsepower from its 1.8 liter engine. 190 hevosvoimaa, 1.8 litrainen kone. Joo, kokeillaan sen uusiksi. Tää nyt ei mennyt ihan. Ihan niin kuin mä suunnittelin. Stay above 145 kilometriä tunnissa. Joo. Niin, eikö siellä ollut tai Friendien, onko se Matthew LeBlancin vai mikä se, nimi nyt olikaan. Mä vähän huono, kun tulee mutkiin. Pitäis pysyä siellä 145, mutta onneksi tää kiihtyy aika nopeasti tää auto. Kaveri kertoo vähän autosta tietoa tossa noin. Kiinnostavaa faktaa niin sanotusti. Yes, yes, kaveri tuulettelee tossa. Tykkään ehkä enemmän ajattaa sisäkuvakulmasta. Tää on niin hyvän näköinen auto, että mielellään kattoo vähän täältä ulkokuvakulmasta kyllä tätä. Näinkö on? You've got it. The trick with drifting is to not actually spin, but to almost spin. Äijällä on tota niin juttuu riittää kyllä tossa. Nyt mentiin tähän mutkaan vähän paremmin, ettei ei spinnattu siinä niinku aikaisemmin. Se on hyvä, kun se puhuu vielä tosta spinnaamisesta, niin vedettiin heti ympäri, että driftingistä puhuu. Sitten vedettiin kunnon spinit siihen. Ei tarvita ihan tohon yhteen 43 tähteen kyllä päästä, mutta kunhan päästään tää läpitten, niin mä oon ihan tyytyväinen. Mä nyt rupeen liikaa vaatii itseltä, niin mä nyt ehkä tässä on tommonen nopeusrajoitus, niin viittin välttämättä ruveta poikoa tuolta jostain puskien läpi, koska mä en tiedä milloin sieltä tulee semmonen aita, kiviaita vastaan, mistä ei pääse läpi. Ihan hyvin kulkee, 250 on kohta lasissa. Nyt joutuu ehkä vähän jarruttaa, en tiedä, no vähän joutuu jarruttaa 190, mutta ei nyt mitään semmoista suurempaa jarrutusta kuitenkaan, että ihan hyvin tää menee vielä. Ei joudu tiputtaa vauhtia. Se oli ihan hauska silloin, kun pelattiin poikien kanssa kisoja kanssa porukalla, niin tykkäsin kanssa siitä meisingistä. Nyt me ollaan aletaan olemaan jo lähellä maalia, tänne jo 900 metriä allekin. Kovasti matka vähenee koko aika. Paljon, joo ei. Kahteen tähteen päästiin, mutta kolme tähteen jäi kyllä ihan unelmaksi. Siinä olisi ehkä pitänyt oikaista jostain mahdollisesti. Ja hyvälle tuntui käsissä kyllä tämä. Ei. Ei voi valittaa. Continue. Paljon sieltä tuli Nasan DRAsta. 12653. No joo. Influence 5 tonnia. Leveli melkein 24. Ne ei ihan hirveesti ole tullut pelattua, kuten näkyy. Aha, Lego Speed Championsia mainostaa taas tässä. Heti kun laitoin tän päälle, niin koitti väkisin
väkipakolla myydä mulle tota. No niin, mä ajattelin, että me mennään tekemään tommonen toinen Top Gear-haaste vielä tähän jaksoon. Tämmönen TVR nyt alla, vaihtuu auto tässä välissä, tai kyllä. Tää tuntuu kyllä aivan hirveelle ajaa tässä silleen, niin että tää kyllä lähtee piirtämään heti. Mut en tiedä, tällaista se on välillä. Katsotaan Top Gear Horizon Special ja Next Chapter ja siitä eteenpäin. Katsotaan mitä meillä on nyt tarjolla. Ooh, BMW 1M. Oh, 1M. That's my BMW 1M. Bemarilla. Liikenteeseen. Target 4 minuuttia. Who gave Stig the keys? No niin, eikö ole hauskaa? No, ai tällä jatkella on tällainen Bemari vaan. No, ei sekään näköjään paremmista autosta tiiä. No ei kyllä tää ihan hyvin näyttää liikahtavan, vaikka nyt ei ehkä ihan yhtä seksikäs kuin toi Lotus, mikä oli tossa. Katsotaan miten tää pysyy hanskassa. Ainakin tuntuu erittäin hyvälle autolle ohjata verrattuna siihen Lotukseen, paitsi etkö. No, otetaan se uudestaan. Mikäs siinä, eikö sä saanut ajaa tota niin. Jaa, siinä on. Toi on muuten aika tyhmä aloitus tossa noin. No, mä heti kulasin noin satana aidat tosta ja meillä on 8.1 kilsaa jäljellä. Täytyy ajaa vähän siistimmin näköjään. Eipä auta. Mä en huomannut tätä damage-limitti-hommaa ollenkaan, kun mä lähdin ajaa tätä. Täytyypä nyt vähän koettaa ajaa tähän mutkaan vähän paremmin. Ei saa. Perkele, siinäkin se valuu väkisin tonne. Ei saa tota niin. Ei saa ajaa jokaisen seinän kautta nytte. Ikävä homma, ei saa käyttää sitä normaalia ajotyyliä. Mutta koitetaan nyt selvitä. Toikin kaveri. Meinasin sanoa, että toi kaveri vähän hiljeni, mutta paskan vitut. Siinähän se rupee taas kertoo hyvää läpänderausta. On haluttu niin sanotusti vähän viihdettä kansalle samalla kun pelaa tänään, et tunnu niin normi Forzalle pelkästään, että olisi sitä niin sanottu Top Gear-meininkin. Mulle vastaa ei oikeastaan ole, kun toi en oo tän kaveri aikana enää kattonut Top Gearia. Totta kai takaveto Bemari. Natural Born Drifteri. No joo, kyllä tää huomaa, että tää vähän perä heittää tossa, kun menee noihin mutkiin, mutta nyt varmaan parempiakin driftiautoja olemassa. Totta kai kaveri kehuu, kun no, kuulemma sen auto, niin miksi nyt ei omaa autoa vähän boostaisi siinä. Mut joo, en tiedä. Tällä hetkellä vielä, kun nyt pelailee näitä Top Gear-hommia tässä näin, niin nämä nyt niin ihmeellisiä haasteita, että pitää vaan ajaa paikasta A paikkaa B mahdollisimman nopeasti. Ja tota niin, jotenkin tässä nyt on toi damage-homma sitten lisänä kanssa, ettei saa kolhiin liiaksi. Mut tota niin, eiköhän me tästä nyt selvitä, kun ei tässä loppu. Vittu, mä menin väärälle kaistalle, nyt on muuten huono tilanne. Just kun rupesin kehumaan tässä, niin pystyykö tästä ajaa läpitte? Toivottavasti. No, sen näkee kohta, se on muuten, ei muuten onnistu. Oi vittu. Päästäänkö me toiselle puolelle? No. Parkkaatte. Jaa, tähän piti parkkeilta. No, pitäis varmaan lukea nää ohjeet. Niin. Noniin. Loistavaa.
päästiin se, vaikka meni nyt vähän mielenkiintoisella tyylillä. Right. Back to the actual script now, if you don't mind. This is Top Gear's track tour. Jaa, nyt me ollaan niinku oikein käsikirjoituksen parissa. Chevy V8 making 500 horsepower. 5.7-litrainen V8, 500 heppaa. Ihan jees. Born in a barn, they say. Ei huono. By pigs, can plow a field in under 6 seconds. Ei huono ollenkaan. Päästiin näköjään suoraan tämmösen rattiin vielä sitten. Speed camera on the M68. Rumor has it, it only flashes above 87.2 miles an hour. Our tractor has been officially clocked at 87.2 miles an hour, making it the world's fastest tractor. No niin, me ollaan maailman nopeimman traktorin puikoissa. 140 kilometriä tunnissa pitäisi ajaa tuonne speed trappiin, mikä on 3,5 kilometrin päässä. Ja meillä on nyt 200 lasista tällä traktorilla. Tää nyt näyttää liikkuvan ihan kivasti. Perse! Totta kai siitä joku päätti kääntyä siitä liittymästä. Vähän hidastu vauhti, mutta ei nyt vielä häiritse suuremmin. Täällä näkää joku onnibussillakin liikenteessä. Tähän motorilla, traktorilla. Tääkin tämmönen ainutlaatuinen kokemus. Itekin joskus semmoisella hienolla Valtralla ajellut kävin siellä niitten konttoreilla. Oli ihan siisti peli. Hinnat lähtee sieltä 140,000 eurosta. Ja itse asiassa, mä en muista oliko se konsolipinin vai tällä kanavalla. Taitaa olla konsolipinin kanavalla se traktorista se haastattelukin silloin. Se liittyy tommoseen Farming Simulator-tapahtumaan, niin siinä sitten vähän jututtu myös traktori myyjää samalla. No niin. Loistavaa. Chapter complete. 198 kilometriä tunnissa. Siinä tuli se yksi kolari, mikä vähän hidasti, niin ei päästy sen 12 näkeen. Olisi voinut tulla se 3 tähteäkin kyllä. Mut kahdella tähdellä mennään eteenpäin. Ihan komeen näköinen peli toi traktor. Kivat noin takapyörät. Influence taas se perus 5 tonnia, mitä tosta kahdesta tähdestä saa. Ja level 24 tuli. Saatiinkohan me wheelspinia tähän? Eikö näistä leveleistä saa aina wheelspinia? Saa. Katsotaan mitä sieltä tulee. Ei saatana, Ride of the Valkyriessi horni. Muistat, että me ollaan varmaan tossa Sea of Thievesissäkin soitellustu sitä siellä vähän haitareilla ja muilla. Olisikohan täällä vielä wheelspinia, minkä voisi pyöräyttää muuten vaan. Onhan täällä superwheelspinejäkin pari kappaletta. Pyöräytäis tuot yksi superwheelspin, jos sieltä tulisi jotain hyvää sentään. Din, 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 din. Ei, 200 tonnia tuli rahaa kuitenkin lopuksi sitten. Mä ajattelin, tuleeko täältä pelkästään vaatteet, että onko se GTA-kirous täälläkin. Aina kun mä käyn kasinolla pyöräyttää sen ilmaisen pyöräytyksen, niin sieltäkin tulee vaan vaatteita. Katsotaan vielä normaali wheelspin, kun niitä on näköjään 9 tuolla. Niin tulisiko sieltä auto tällä kertaa vai tuleeko vaatteita vai joku emote tai joku tommonen. Jaa. RZR XP 1000 EPS 2015 Polaris. Selvä. Pyöritäs vielä uudestaan, kun meillä nyt on tässä näin. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Legendary Yellow Biker Boots. No joo, eikä me uskota tää homma. Ei mitään, meikäläinen kiittää ja kuittaa. Ja kiitos, että katselit videon tosiaan. Pistä peukku ja tilaa kanavaa, jos tykkäsit materiaalista. Ja seuraavan kertaan ja moi moi!